Annetaan hyvä ensivaikutelma. Hymyä huuleen ja homma kotiin. Onks toi sun paraatihymys vai? Ei, kun mä pidättelen ilmaa. No sama se, kunhan se näyttää hymyltä. Wow! Ei no jo ihmisiä. No on eläimiä. Californian eläimiä. Dude. Onks nää jotkut teknoreivit? Mä tahto beiba beiba, mä tahto beiba beiba, te tahto! Beiba! Mä tahto beiba beiba, mä tahto beiba beiba, mä tahto beiba beiba, te tahto! Beiba! Mä tahto beiba beiba, sä tahto beiba beiba, te tahto beiba beiba, ne tahto! Beiba! Kaikki maailman tyytsylit! Aita kuningas Julien on sun asialman! Mä rakastan joka tyyppi, kun tykkää hetkytä se vaatii. Kun sä hetkytä se vaatii, hetkytä se nazi, sopas ja natsan. Alright? Siis ihme eläintarko. Bonga, siinä on 25 räikeää hygienerikkumusta. Mä tikkaan Sandiegas. Tää posset on ihan piha. 26. Woman! Fysikaaliset, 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 fysikaaliset. Mutta vaan sit sitä tippi. Hei!